pröystäilystä. Niin. Se on kyllä jännä juttu, koska luulisin, että ihmiset kun maksaa showsta, niin haluaisi nähdä semmoista isoa ja semmoista niin kaikkea tapahtumaa koko ajan, mutta ihmiset täällä Suomessa tykkää niin kuin selkeästi semmoisesta rauhasta ja semmoista, että ollaan vaan ja lauletaan. Musiikki on pääasia, eikä se show. Niin, se on jännittävää, koska kyllähän niinku pystyy samalla vaikka seuraa sitä showta niinku fiilistelemään sitä musiikkia ja tulee semmoisia osioita, missä fiilistellään pelkkää musiikkia, mutta se on niinku erilainen juttu kyllä. Joo. Suomalaiset on niin semmoisia, haluaa nähdä kaikki samalla tasolla, ja mikä on tavallaan tosi hieno asia kyllä. Että ei haluta tavallaan nostaa ketään pallille. Ja se on mun mielestä ihan mahtavaa, ja sen huomaa myöskin semmoisessa ihan tavallisessa katukäyttäytymisessä, kun ihmiset ei tule samalla tavalla sillä, että jos nyt joku vaikka Britney liikkuisi Suomen kadulla, niin ei kukaan varmaan, joku katsoisi, herra jumala, tuossa Britney, jos joku huomaa, niin mutta ei välttämättä edes kukaan, niin kuin, siellä saattaisi olla semmoinen muutama fani, mutta mä en usko, että esimerkiksi, mä muistan, kuka oli liikkunut täällä, olisikohan se ollut 30 Seconds to Marsin laulaja, niin oli vaan käynyt baarissa tuossa noin, kukaan ei ollut huomannut mitään, että se on niin kuin ihanaa, että suomalaiset antaa toiselle sen tilan. Niin mä luin, että sinä ja Antti Tuisku olette tehneet tavallaan niin kuin Suomen oloihin varsin suuren shown tuonne laivalle. Minkälaista sitä oli tehdä? Itse asiassa me ei tehty sitä laivalle, vaan se oli ihan semmoinen konseptisella kierto. Se mun laivakierto oli semmoinen niin kuin oma semmoinen iso juttu, mutta sitten meillä oli yhteen. Se oli tosi hauskaa, kun oli niin paljon kaikkea ja se jännitti hirveästi, kun mä en ollut ikinä esiintynyt tanssijoiden kanssa ensinnäkään. Että se oli semmoinen ihan ensikosketus tällaiseen isompaan showhun. Ja sitten siellä oli tosi monta bändin jäsentä, että se oli niin oikein siihen musiikkiinkin tosi paljon sovituksiin panostettu. Se oli tosi kiva ja tietenkin sitten kun ei ole ainoa tavallaan, että sai aina välillä kun Antti meni lavalle, niin sai aina vaan vaihtaa vaatteita ja keskittyä sitten siihen rauhoittumiseen hetkellisesti ja pääsi sitten taas lavalle, että siinä oli tavallaan semmoinen kiva juttu. Niin, kun on kaksi tähteä tavallaan, niin sitten se on helpompaa. Kyllä mä haluaisin ehdottomasti tehdä lisää tämmöisiä isoja juttuja. Ja mä oon aina ollut semmoinen, tai mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että jos mä haluaisin esimerkiksi saada nyt vaan keikasta kaikki rahat pois ja tehdä näin, niin mähän voisin tehdä sen silleen vaan, että minä ja taustanauha, mutta sitten pidemmän päälle, niin musta tuntuu, että se palkitsee jossain vaiheessa sitten, kun panostaa siihen, että niinku tekee sen, tavallaan vaikka me mentäisiin silleen, että et saisi yli mitään rahaa, mutta se, että pääsee tekemään tuollaista isoa showta ja panostaa siihen isoon bändiin, isoihin lavasteisiin ja muihin, niin se on kyllä, musta tuntuu, että se pidemmän päälle tulee sitten joku päivä palkitsemaan, että ihmiset jaksaa tulla katsomaan keikoille ja se on niin ihana kokemus myöskin tehdä sitä niin kuin ihan eri tavalla. Ja se duunikin palkitsee ihan toisella tavalla. Kyllä, ihan toisella tavalla. Joo. Mites tanssillinen sä oot? Tanssitko silloin itsekin paljon? Kyllä mä tanssin jonkun verran, että totta kai keskityn enimmäkseen laulamiseen, että mulla kaikista tärkeintä on se, että laulu kuulostaa hyvältä. Ja sitten tulee semmoisia tietynlaisia liikkeitä välillä, mitkä ei sitten häiritse sitä laulua. Mutta tanssijoiden kanssa tosiaan vedettiin nytkin tuommoinen konserttisalikierto tuossa vähän aikaa sitten ja siellä tuli vähän tanssittua taas. Se on kyllä, tykkään tanssia tosi paljon. Sähän oot myöskin vähän hypännyt tämän laulajan roolin ulkopuolelle. Sä oot tehnyt vähän näyttelijähommia. Niin. Siis se on duppaukset. Joo, no siis sanotaan näin, että siinä oli noin 3 lausetta siinä leffassa, mutta oli se silti tosi hauska juttu kokeilla, että miten niitä tehdään ja katsoa. Että se on itse asiassa aika samantyyppistä kuin laulajan duuni. Että siinä on kanssa, että otetaan monta ottoa ja katsotaan ja niin kuin sitten se on tosi samantyyppistä, mutta ei vaan lauleta. Se on jännä niin kuin, vaikea selittää, mutta siinä on semmoista tosi samantyyppistä studiohommaa kuin laulamisessakin. Kiinnostaisiko se puoli sua jatkossa enemmän? Ehdottomasti. Se on mun mielestä tosi mielenkiintoista ja olisin kyllä todellakin messissä, jos tulisi joku tämmöinen kiva elokuva, missä joku haluaisi mut mukaan, niin olisin kyllä mukana. Tai sitten tietysti musikaali on syys, mistä voisi yhdistää. Joo, mä itse asiassa vähän niin kuin alustavasti pyydettykin musikaaleihin, mutta mä oon tällä hetkellä kuitenkin niin keskittynyt tähän omaan uraan, varsinkin nyt kun on just levy tullut, mutta jos jossain vaiheessa tulee taukoa, niin ehdottomasti tekisin mielelläni kyllä musikaalin. Se on semmoinen niin kuin pelottava ajatus, koska se ei ole yhtään mun tyylistä, niin sanotusti laulullisesti ja muuta, mutta se voisi olla tosi jännittävää ja siitä voisi oppia paljon. Kyllä. Miltäs näyttää Anna Abreun kesä? Kesä näyttää tosi hyvältä. Mulla on siis sillä tavalla, halusin niin kuin rauhallisemman kesäkuun, että mulla on semmoinen, olisiko mulla on 6-7 keikkaa kesäkuussa, 7 keikkaa kesäkuussa, että mulla on semmoinen
tosi hyvä ja rauhallinen. On keikkaa, mutta on rauhallista ja sitten heinäkuussa lähtee sitten käsistä taas, että paljon on töitä. Onneksi kyllä, joo. Kuinka ison orkesterin kanssa sä tällä hetkellä teet keikkaa? Mulla on ihan vakkaribändi. Mulla on viisihenkinen bändi. Okei, joo. Minkälaisissa paikoissa sä esiinnyt? Ihan laidasta laitaa. Vaikea on sua tanssilavalle kuvitella. Kerran olen esiintynyt tanssilavalla, mutta siellä oli vähän erilainen, että siellä ei ollut perunajauhoja laitettu lattialle tai muuta, että niin kuin, se oli vaan semmoinen, oliko se joskus Ristiinan metsä, mikä onkaan Ristiina joku lava, mutta se oli vähän semmoinen, että tietenkin muokattu mua varten, että ei siellä nyt ihmiset tanssinut välttämättä mitään humppaa, mutta kuitenkin. Joo, mutta sitten tietysti klubeilla. Klubeilla paljon, niin sitten erilaisissa halleissa, pienemmissä paikakunnissa, että sunnuntaina oli just semmoinen Utissa monitoimihalli ja siellä oli ihanasti porukkaa. Siellä oli muuten fanit yöpynyt Taivasalla edellisen yön ja jonottanut siellä. Musta se oli ihan sairasta. Oho. Mä olin ihan järkyttynyt, että ollaan kuitenkin semmoinen 12 astetta lämmintä päivällä. Ihan Taivasalla, ilman telttaa, ilman mitään. Että kyllä tosi faneja on aina välillä liikenteessä, että pitää kyllä arvostaa, että tommonen meininki on. On, sulla on näköjään sitten innokkaita faneja. Mitäs artisteja sinä fanitat? Mä just puhuin tästä eilen, että mä en fanita oikein ketään. Mä en ole ikin fanittaa. Mä tykkään erilaisista biiseistä eri artisteilta, mutta mulla ei ole semmoista niin sanottua semmoista mielikuvaa jostain tähdestä, joka mulla on semmoinen, että mä palvosin sitä millään tavalla tai pitäisin sitä jotenkin. Et enemmänkin niitä biisejä, joistain biiseistä tykkään tosi paljon. Yeah. En oikein osaa sanoa, vastata tuohon mitään. Yeah. Michael Jackson on tietenkin yksi hieno artisti, hienoimmista artisteista. Ja sitten Justin Timberlakeista mä oon aina tykännyt. Se on semmoinen, että sillä on ollut tosi hyviä biisejä. Alicia Keys. Mä katsoin tuolla jossain netissä oli näitä tämmöisiä ladattuja musiikkia, niin sitä sun ja tämä Red Raman yhteisbiisi oli ihan toiseksi ladatuin jossakin sivustossa. Miltä se tuntuu olla räppärin kanssa duetossa? No siis Red Rama Lasse on hän on niin upea tyyppi ja hänen kanssaan on niin kuin erittäin helppo tehdä töitä. Juttu kulkee ja on niin kuin, pystytään pallottelemaan ideoita toisillemme ilman semmoista, niin kuin, että onko tämä nyt tyhmä heittää tämmöinen idea. Että se on tavallaan, hänen kanssaan on tosi rentoa tehdä töitä ja aivan upea siis räppäri. Siis ihan mun mielestä ehdottomasti Suomen parhaita räppäreitä ja varsinkin kun vetää englanniksi, niin sopii tietenkin tähän loistavasti ja ihan mahtavaa kyllä. Mutta sä varmaan sillä lailla niin kuin genres valinnut, että niin kuin sä puhuit tuosta suomen kielellä laulamisestakin, että sekin on sun mielestä pois sun alueelta, niin sitten myöskin, että se on tämä, että sä et niin varmaankaan iskelmällisempään suuntaan, että halua mennä. En missään nimessä, se ei ole yhtään mun juttu. Mä en ole ikinä oikein kuunnellut itse iskelmää ja itse asiassa en ole ikinä oikein kauheasti tykännyt iskelmästä millään tavalla, niin en lähde kyllä siihen suuntaan missään nimessä. Joo. Okei. Ja sitäkin tehdään Suomessa niin paljon, että se olisi tavallaan aika... Kilpailu on aika kova. Kilpailu on kovaa. Kyllä. No, mä katson meidän soittoa tuolta meidän kannasta, niin siellä oikeastaan kaikki ne biisit, joita tämä kanava soittaa, niin ne on portugalinkielisiä. Joo, näin mä oon kuullut, että täällä soitetaan vaan niitä portugali- tai espanjankielisiä biisejä. Joo. Miten se? Jatkuuko portugalilla kielellä laulaminen sun elämässä? Siitä mä en osaa sanoa. Ehkä jossain vaiheessa kyllä varmasti laulan vielä jotain portugaliksi ja espanjaksi, mutta ei vielä tällä hetkellä. Itse asiassa Portugalista oli tullut Facebookissa hauskasti aika monta yhtäkkiä nyt tämän politiikan takia. Niin, hirveästi viestiä, että saatiin, varmaan siellä lehdessä tietenkin lukenut jotain, että suomalais-portugalin laulaja niin kun on tämmöinen menestynyt Suomessa, joku tämmöinen juttu siellä oli ollut, niin sitten tuli hirveästi uusia faneja Facebookin Portugalista ja tuli kyselemään, että miksi te rikkaat ette halua antaa köyhylle ja sen tyyppistä, mutta kyseli myös, että laulanko portugaliksi tai espanjaksi vielä ja vastasin tosiaan, että en osaa vielä yhtään sanoa. Että kyllä varmasti tuun jossain vaiheessa laulamaan, että ei tämä lattari juttu niin kuin lopu siihen, mutta tälle levylle se ei nyt sopinut niin kuin tällä kertaa, mutta seuraavalle ehkä. Katsotaan. Okei. Niin joo, mun työtoverit kehottikin, mutta kysy Annalta, mitä mieltä se on Portugalipaketista? No, sanotaan näin, että mä en
politiikasta ihan hirveästi mitään tiedä, että mä en uskalla nyt heittää mitään sen suurempaa. Mutta sanotaan näin, että mulla on oikeastaan, mä oon ihan vähän kahden vaiheella, että itsehän ne on omat asiansa korruptuneisuudella niin kuin niin sanotusti ryssineet, mutta toisaalta kyllähän me Suomi ollaan semmoinen auttavainen ja antelias maa. Ja niin, auttaa pitää. Auttaa pitää aina, kun on kriisi. Kyllä. Kuinka paljon sä koet olevas suomalainen ja kuinka paljon portugalilainen? Tällä hetkellä varmaan aika lailla 50-50. Aha, niin paljon. Joo, siis kuitenkin puhun portugalia ja mulla on Portugalissa paljon ystäviä ja kyllä se on aika lailla. Ja vietät vuosittain siellä jonkun verran aikaa, eikö niin? Joo, kyllä. Siis nyt mä en ole kerennyt hirveästi, mutta ajattelin mennä sinne varmaan syksyllä sitten kuukaudeksi.